verde. Terve! Minä tässä siivoan kotia. Maija, mihin matkaa? Kävelylle. Älkää menkö kauas. Selvä. Ruokitaan ne. Liina, odota minua tässä. Minä juoksen hakemaan keksejä. Äiti, äiti, tarvitsen keksejä. Eikö sinulla ole kuumaa? Äiti, minä juoksin niin kovasti. Anna, kun autan sinua riisuutumaan. Me Liinan kanssa löysimme ankka yksisarvisia. Silloin minäkin haluan tulla mukaan. Mutta missä ankkaset ovat? Tässä ne ovat. Ja kuka niiden vieressä on? Minun Liinani! Hän lähti ilman lupaa! Hänet pitää pelastaa! Minulla on haavi! Ei onnistu! Minulla on onki! Äiti, katso! Minulla on onki! Kokeillaan! Ei onnistu! Anna, kun minä kokeilen! En minäkään onnistu! Tarvitsemme ehkä pelastusrenkaan! Hienoa, tule tänne! Ja minulla on naru! Loistavaa! Ota kiinni! Kokeillaan toisella! Katso, kenet me saimme kiinni! Ankan poika sen! Hurraa! Me saimme Liinan kiinni!
Minä laitan Liinan istumaan kärryihin ja me ruokimme ankanpoikaset. Joo! Ai syötkö sinäkin keksin? Joo! Onko sinusta kivaa ruokkia ankanpoikasia? Tykkää videosta, seuraa kanavaamme ja katso seuraava video! Moikka! Moikka!